Moi! Mä oon Tuire Lindström. Mä oon espoolainen joukkuevoimistelijan äiti. Eli mua vois kutsua kisamutsiksi. Mä ajattelin aloittaa mun esittelyvideon sellaisesta paikasta, mikä on mulle tosi läheinen. Eli auto. Vietän tosi paljon aikaa autossa. Mä kuskaan mun tytärtä ja hänen harkkakavereitaan harjoituksiin. Tervetuloa mun keittiöön. Tää on yksi niistä monista paikoista auton lisäksi, missä mä vietän jonkin verran aikaa. Ideaköyhiä välipala-ideoita ja nopeasti laitettua ruokaa, että ehditään harkkoihin, niin se syntyy täällä. Arki on ja viikonloput kisakauden aikana aikamoista säntäilyä paikasta toiseen. Onkin mun onni, että mä tykkään asioiden organisoimisesta. Kisamutsi kertoo siis siitä, minkälaista se elämä on sitten niin urheilijan rinnalla. Kaikki ne iloinen ja suruinen ja haasteineen. Mitä odottaa, kun olet urheilijan vanhempi? Aika paljon. Mä tuun kertoa myös jonkin verran seuratoiminnasta, sen hyödyistä ja mitä siitä saa. Moni ei varmaan enää sille hirveästi tiedä. Ei ainakaan mun sukupolvi hirveästi ole tuossa seuratoiminnassa ollut mukana. Tai sitten mä olen vaan poikkeus mun joukossa. Tää on ihan pelkkää feikkiä tää takkatulen ääressä istuminen ihan pelkästään vaan tätä esittelyvideota varten. En mä hirveästi täällä ehdi istuskelemaan. Mut hei, tervetuloa mukaan. Tästä se alkaa.